Hyvää itsenäisyyspäivää! Hyvää itsenäisyyspäivää! Me ollaan lähdössä heti aamusta keskustaan. Lähtää itsenäisyyspäivän viettoon. Jei! Ensimmäisenä ohjelmassa on, että mennään laittaa mun hiukset, koska mä en oo tehnyt näille mitään. 9 kuukautta. Niin, viimeksi Uudessa-Seelannissa leikannut. Ja nyt me mennään sit ja mä saan pitkästä aikaa kivat hiukset. Ja sit me mennään iltapäivällä kuuluisalle Nelsonin teehuoneelle juomaan vähän iltapäiväteetä. Ja sitten illalla on luvassa linnanjuhlat. Koitetaan pistää pystyyn joku katsomo. Joo, ja katsotaan live-streamin linnanjuhlista. Se on yksi semmonen lähetys Suomesta, jonka pystyy katsoa mistä päin maailmaa tahansa. Me ollaan very lucky. Viime vuonna katsottiin se Intiassa ja joo, tänä vuonna nyt täällä Afrikassa. Ihan hyvä saldo. Ihanaa itsenäisyyspäivää. Vähän kummallista oli laittaa aurinkorasvaa naamaa tossa heti aamulla, että itsenäisyyspäivä. Vähän erilainen. Yeah. No, eiköhän tästä hyvä tuu. Joo. Ykkösluokka. Mikä on ykkösluokka? Kaikki näyttää ihan samalta. Eli kampaajalla ollaan. Mitä sä otat? Nyt odotellaan. Kohta pääsen tonne. Mitä mä otan. Niin siis, mitä sä otat, niinku, minkä letin? En tiedä. Katsotaan. Meneekö punaiseksi? Ei nyt punaiseksi. Okei. Eli mitä sä nyt sit otat? Ymmärsit sä mitään? Vaaleit raitoja. Vaaleit raitoi? Okei. Aika jees. Nyt sitten odotellaan auringossa, että hiusväri värjääntyy ja otetaan ehkä lasilliset kuplivaan. Hyvää itsenäisyyspäivää! Tuli semmonen tosi hyvä mieli. Mä sanoin koko paljon, mä rakastan sua. Jos en mä ois kosinnut sinua, niin nyt mä sen tekisin. Se on sellainen fiilis. Sä oot jotenkin ihana kun tossa siinä 2 naista laittaa sun hiuksia ja sä oot siinä vaan. Ja sit kun sinua ei pääse kiusaamaan tai häiritsee, niin sä oot niin heppu. No. Hyvää itsenäisyyspäivää! Hyvää itsenäisyyspäivää! On kyllä hienot maisemat. Siinä on Table Mountain. Pöytävuori! Mennäänpä katsomaan. Siinä se on. No huhhuh. Tää on kyllä Pöytävuori. paras tapa silleen nähdä tää vuori tälleen ei turistisesti. Niin tuolla kimaltelee, että olisi pieniä timantteja tuolla vuoressa. Noi on kaikki turisteja, jotka menee tonne huipulle. Pöytävuori. Joo, kun Titta menee parturikampaajalle, niin se vetää... Se ei mitään viskiä vedä. Tässä on ihan champagnea. Niin, ja mä pääsin aina mukaan. Tää on kiva. Mennäänkö tänne Pöytävuorelle ihailemaan näköalaa? Mennään. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää, Paan. Tää on ehkä eeppisin parturikampaajakokemus. Niin kyllä on. Sä osaat kyllä tyylillä nauttia. Sit kun nautit, niin sä nautit kunnolla. Ihan semmonen itsenäisyyspäivän maku. No niin. Nyt on hiukset laitettu. Ja ollaan valmiina itsenäisyyspäivään. Aika jees. Aika jees. Mä oon tosi tyytyväinen. Mäkin oon. Ja hyvällä mielellä. Ja nyt me lähtää sitten iltapäiväteelle. No huuletkin muuttu. Tietenkin. Iltapäiväteelle ja kohteena on Mount Nelson hotelli. Ja elämämme ensimmäinen oikea ja aito iltapäivätee. Niin, katsotaan millaista se on. kuninkaallisittain niin itsenäisyyspäivän kunniaksi. Yes. Nämä on meidän linnanjuhlat. Sitten mennään. No niin, saavuttiin pöytää. Ihan mieletön paikka. Tää on vähän kuin oltaisiin johonkin hotellikämppiin tullut tai
onkin vielä lyhympää. Niin. No mitäs sä meinasit nyt sit ottaa? Mä en nyt tiedä miten tää toimii, että sieltä ilmeisesti tulee kohta joku tarjoilija kertomaan, että miten tää toimii. Ja täällä ilmeisesti pitää valita jotain tiettyjä teelajeja, saa valita useamman teen. Okei. On paljon kaikkea syötävää. Mulle tuli yhtäkkiä vähän nälkä. Eli meillä on 2 tuntia aikaa nauttia niin paljon, ihan mitä me vaan halutaan. Teetä, sconeseja, leivoksia, suklaata, konvehteja, champagnea. Tää on hyvä. Tästä tää itsenäisyyspäivä alkaa. Thank you. Hippies. Eli me tilattiin just meidän ensimmäiset teet ja tarjoilija suositteli jotain mustaa sekoitusta. Se on joku Nelsonin oma blendi. Eli kokeillaan mustaa teetä alkuun ja sanoi, että myöhemmin hän suosittelee jotain muuta. Ja katsotaan mitä sieltä tulee. Mulle mikään kiire minne. Ei mullakaan. Nyt nautitaan. Sikana kaikki. Niin, kaiken maailman leipiä. Me ei edes olla teen juojia. Niin, tänne tultiin silti. Tää on varmasti tosi hyvä. Täältä saa kyllä kahviakin jos haluu. Teetä kuuluu mun mielestä afternoon tea juon. Joo. Eli nyt odotellaan 5 minuuttia, haudutellaan ja sitten päästään teen kimppuun. Mäkin haluan kuvata sitä kissaa, mutta se hävisi. Tuolla se on teehuoneen oma kissa. Nyt lähtee kattoo mitä herkkuja täällä on tarjolla. Tervetuloa presidentinlinnan juhliin. Millä sä näet kaikki herkkuja nyt sit otat? Wow. Joo. Millä? Sikana kaikkea. Otetaanko me käteen näitä? Varmaan. Tuolla on semmonen pikku lauta. Mä käyn hakemaan semmonen pikku lauta. Eikö tuolla? Onks täällä marenki? Vitsi marenki. Pitää ehkä ottaa kaikkea. Täällä on niin hyvän näköisiä nämä herkut. Joo. Mistä sä haluat aloittaa? Otan kaikkea sellaista kermakakun näköistä ja cheesecakein tyylistä ja omena. Semmoista niinku suomalaisia suuhun. Mä haluan ainakin marenkei. Pieniä suklaaherkkui. Jotain valkosuklaakakkuu. Suklaaleivoksia, toisia suklaaleivoksia, keksejä. Hedelmiä, mansikoita. Katsotaan ruusuasetelmaa. Päivi Pousi tykkää. Ruusurouvalle terveisiä. Joo. No niin. Eli kaikkea yksi. Et sä varmaan kaikkea jaksa kyllä yhtä syy. Okei. Nyt aletaan valitsemaan. Joo. Siellä on jotain marenkikakkuu, pieniä popkeikkejä. Wow. Miten täällä osaa valita? Nyt alkoi pianon soittajakin soittamaan. Täällä on ihan juhlatunnelmaa. Ihan kun oltais just kädelty. Yeah. Mr. and Mrs. President. Hyvää itsenäisyyspäivää Suomi. Sitten mennään. No ehkä tuli vähän liikaa. Mitäs sä otit? No just semmosia suomalaiseen suuhun sopivia. Mä valitsin, tää on eteläafrikkalainen milk tart, maitotorttu, marenki. Vähän ruma. Maitotortti. Miten se on? Miten sä suomentaisit sen? No joku sellainen niinku maitomakea torttu. Maitotorttu. Sitten on kolmoissuklaaleivos, sitten on, mä en oo ikinä ennen syönyt cake poppia, tämmöstä kakkutikkaria, ja nyt mä ekaa kertaa haluan maistaa. Sitten täällä on sitruunamarenkileivos, sitten on limemakkarone,
Joo, siinä on mun. Mitä sulla on? Että kun mä en tiedä, mulla on tää perusmaitotorttu. Ja sit vähän pari mansikkaa ja sit jotain tommoista niinku, vähän niinku näyttää omenapiirakalta. Näyttää jotain niinku, oi siinä on vähän kato kultalehteä siinä päällä ja tää on juustokakku, ei kun tää on porkkanakakku, juustokakku ja sit tää on joku vadelmahilloke, kylke. Hei tässä niitä sconeseja. Nyt ne tuli. Jes, tuoreet sconeseja. Ja niitten kanssa on kermavaahtoa, hilloa ja voita. Ja siis mä ihan huvikseen laskin, että kuinka monta herkkuu tuolla pöydässä on. 31 erilaista leivosta. Ihan älytön määrä. Siinä on mistä valita. Kyllä niin presidentinlinnan Juha Kohdalla. Etelä-afrikkalainen maitotorppa. Mille tää maistuu? Ja maistuu niinku jollekin joulupuurolla. Varmaan toi kaneli. Ihan joulupuuro. Onko se hyvää vai ei? No se menee tänne mun ei niin lempparipilaan. Sulla on melkein jokainen mennyt sinne ei niin lempparipinoon. Ei, näyttää hyvin, mutta ei sit oikeesti oo niin hyvin. Not my problem. Aloitettiin tällä klassisella mustalla teellä, joka on tämän hotellin kuuluisin tee. Ja sit seuraavaksi mä lähden tälle rooibos-teelinjalle. Mut hei, täällähän on 3 vaihtoehtoa. Mut se pure, sä haluat sen pure. Okei. Puhtaan. Eli toi seuraavaksi. Joo. Ja sä otat oolong tee. Sä meet tällä. Ja kiinalaista. Eli 1 pannu, pure wine rooibos ja sitten jasmine paiha. Ihan kun tiedät. Wow. Nauttiikohan kuninkaalliset tälleen aina teetä? Mitä luulet? Vähän pelkään pahoin. Tästä vähän hard to go back. Nyt ollaan valmiita kakkoskierrokselle. Katsotaan nyt linnanjuhlia. Ne. Meillä on ainakin hieno tunnelma täällä. Tää on ihan kuin me oltais tuolla. Tää on ihan kuin me oltais tuolla takahuoneessa. Kristallikruunut ja kaikki. Riku ja Tunna meni just ohi. Sama on tämän hänen frakkitylisen pukunsa koristellut ja kuinka ovatkaan siellä. Kuka se siellä? Taitavat nyt sitten vilkkua tätä jo vähän odottaa. Sillä on Mert Otsamon puku. Nonni. On iloista nuorta pukeutua. Just semmosen puvun, minkä mä olisin halunnut Mertin tekemä. Se kansanedustaja ja varapuheenjohtaja. Robin kerkes. Tässä vielä Sen verran säikkyvät on Robinin korutetaan Antti Häkkäselle. Sillä ei ollut mitään mimmiä siellä. Just kerkesin tuoda mansikat. Mitä sanoin aikaisemmin? Et jos mä menisin linnanjuhliin, Mert Otsamo tekis mun puvun. Ja siinä tuli Robin.
Unbelievable. Mitäs siellä on? Täältä tulee jotain, Titta tietäis paremmin, jotain hienoa kuplivaa. Ja... Italialaista kuivaa. Mitä tapahtui? Nytkö loppu kättely? Ei, kun ne on vaan tauolla. Eli se jatkuu vielä? Joo. Okay, Tää oli vasta ensimmäinen osa. Okei. Ja siellä kaikki kattelee. Suputtelee, kato tuolla. Joo, kato sen pukuu. Joo, siis miettikää nyt vähän Suomikin tätäkin. Me ollaan ainut maa, joka katsoo, kun muut juhlii itsenäisyyspäivänä. Tää ei niinku kävisi niinku ollenkaan niinku päinsä, että Amerikassa Independence Day, niin ihmiset istuisi sisällä katsoo, kun muut juhlii. Mut vaan me tehdään tätä. Onhan tää vähän outoa. On. Tää on todella outoa. Mutta tää on perinne ja tätä tehdään. Ja mä tykkään tästä. Mä tykkään leffojen kattelusta, niin tää on vähän tällaista. Tää on vähän tällaista. No hei, otetaan sille. Pullo kuplivaa italialaista. Suomen itsenäisyydelle. Ja ensi vuonna Suomi täyttää 100. Silloinkin otetaan vähän. Yes. Se oltiin viime vuonna, muistatko? Oltiin Intiassa viime vuonna, kun oli linnanjuhlat. Koitetaan tänään katsoa loppuun asti. Joo, ja nää on niinku kaikkien aikojen pisimmät linnanjuhlat sille. 99 vuotta. Jee! Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Ja tässä seuraavaksi Noniin, sorry Ben. Nyt hiljaa. What the hell? Yle. Me ollaan siis katsottu sua tässä näin koko päivän. Nyt yhtäkkiä sä sanoit, että katsotaan vaan Suomessa. Mites siinä nyt näin kävi? Siirrytään sitten tänne MTVn puolelle. erittäin hyvä koulutus kaikilla kansalaisilla. No Titta, mitä me tehdään? Nyt katsotaan sit Maikkarin puolelta. Joo. Tämä on maailman vähiten panostunein valtio. Ja yksi syy siihen minusta on se, että täällä on aina annettu ihmisille ihmisarvo. Ei ehkä ihan aina, mutta tapahtuneiden juttujen jälkeen täällä on pystytty Rikkuja tunna. ihmisillä antaa ihmisarvo. Näin ei ole hyvin monessa paikassa maailmassa, ei ole näin lainkaan. Ja tätä varmaan haastaisi, kun luulen, että Mulla ei siinä itse asiassa selvinnyt tätä, että saas nähdä. No sun asuashan on odotettu paljon, sen on suunnitellut meidän Otsamo, eikö niin? Mutta miksi siitä tuli just tämmönen kuin se nyt on? No Mä harjoittelen tällaista me vähän niinku kuvaajaa, kato. Linnanjuhlakuvaajaa. olisi se juttu. Musta kulta, black gold. Liikenteessä niin Kato, joo. Robin. Sitä me just meinasin sanoa, että kun viime vuonna kun nähtiin linnanjuhlien etkoillaan, niin silloin sulla taisi olla eri pari tennarit, mutta nyt sulla on tommoset hienot lakerikengät ja eri pari... Näytä kenkiä. Siitä, että toisessa on nopeiset koristeet ja toisessa kultaiset. Me ei valitettavasti saada ihan vissiin kamerakuvia niitä. Saadaan. Mä saan ne. Siis tyylistäsi kiinni. Yeah. Onks ne ihan oikeesti eri paria oikein? Nää ei oo eri paria nää kengät. Very nice. Ihan samaa paria ja mä ajattelin just sen Yes. takia, että vähän sotketaan tätä niinku, ettei ihan mennä etiketin toiselle puolelle. Se on ollut vähän räikeä, jos olisi Mun pistänyt on pakko saada tää Instaa. jotain tän tyyppistä. Mun mielestä tää on ihan hyvä. Saanko mä vielä kysyä, että no todellakin hyvä. Se on just noin. Todellakin hyvä. Tänä iltana haluttiin mustaa ja kultaa, mut mikä Robin Pakkaleen on sun lempivärisi? Lempiväri? Punainen. Niin munkin. Sunki. Musta kultaista tai kulta. Sun lempiväri on sama kuin Robinin lempiväri. Mä katon noit sun huulias, niin munkin mielestä punainen on lempiväri. Kanssa väriä elämään, sanoo Robin Pakkanen. Kiitos paljon tästä haastattelusta. Oikein hauskaa iltaa. Thanks Robin. Nähdään taas vuoden päästä, toivottavasti. Se olisi hienoa. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Tulee mieleen ihan vanhat ajat, kun telkkariin tuli tämmösiä outoja merkkejä. Kaikki haluaa olla nörttejä on aihe. Mitä tapahtui juhlalla? Tänään me lähtään tutustumaan paikalliseen hipsterialueeseen eli Woodstockiin. Me hypätään tässä kohta junaan ja mennään katsomaan katutaidetta ja vanhaa keksitehdasta. Jos tykkäsitte, niin voitte tilata meidän YouTube-kanavan, niin sitten saatte ilmoituksen heti kun tulee uutta videoa. Ja laittakaa peukku meille. Me saadaan aina uutta intoa tehdä lisää videoita, kun me nähdään, että te olette katsellut näitä ja tykännyt. Se on aina tosi kiva.